Moi, mä oon Nick Keskinen, sisällöntuottaja ja yrittäjä. Mä oon keskustellut Tonin kanssa ekan kerran 2023 elokuussa. Mä tein silloin vielä päivätyötä ja somejuttuja samanaikaisesti. Vielä silloin elokuussa mun suurimpia haasteita ehdottomasti oli vahva usko siihen omaan tekemiseen. Ja ehkä vielä sitäkin suurempi ennen kaikkea se, että miten mä saisin kehitettyä sitä omaa toimintaa. Mä kerroin Tonille tästä mun tilanteesta, ja oikeastaan hetkeäkään miettimättä, niin Toni sanoi, että asia all good, lähdetään tekemään. Mä en vielä tiennyt silloin, että mitä me lähdettiin tekemään, mutta nyt näin jälkikäteen niin tehtiin selkeästi ihan oikeita juttuja. Ennen Tonia niin mä haaveilin siitä, että mä voisin olla yrittäjä, ja nyt mä olen sitä. Isoin kiitos totta kai menee mulle itselle. Mutta ilman Tonia niin mä tuskin kiittelisin itseäni. Tonin ja mun välinen työskentely on aika pitkälti mennyt näin. Missään vaiheessa Toni ei ole käskenyt mua tekemään jotakin asiaa tietyllä tavalla, tai Toni ei ole koittanut usuttaa mua mihinkään tiettyyn muottiin, vaan ennemminkin Toni on ohjannut mua löytämään niitä mulle mieluisia tapoja työskennellä ja hahmottaa se, että miten mun on kaikista paras tapa tehdä sitä työtä, mitä mä haluan tehdä. Toni on tosi empaattinen, ihan super kannustava ja sellainen, joka pitää omistaa huolta. Jopa niin hyvin huolta, että se muistaa jopa paremmin mun työasiat kuin mä itse. Esimerkiksi viime viikolla mulla oli yksi työkeikka ja mä en edes muistanut, että mä oon sitä kellekään kertonut. Ja sit maanantaina illalla tulee Tonilta viestiä, että hei, et miten se meni? Mistä sä edes tiesit? Jos sä haluat sellaisen mentorin, joka vie sua eteenpäin ja kulkee sen matkan sun kanssa alusta loppuun saakka, niin silloin sun valinta on Toni. Tonille terveisiä. You're the best.